TKU-rakennus rakentaa koteja, joissa laatu ja tulevaisuus kulkevat käsi kädessä. Yhteistyössä Plugit Finlandin kanssa syntyy kokonaisuus, jossa jokainen yksityiskohta on mietitty loppuun asti, myös sähköautoilijan arki. Helsinkiläinen herrasmies näki ilmoituksen lehdessä ja kiinnostui välittömästi. Yli 100 neliötä valoa, rauhaa ja modernia arkkitehtuuria. Päätös ja kaupat syntyivät nopeasti. Samalla vaihtui myös auto. Uusi sähköauto täydensi uuden kodin filosofian, vastuullista, tulevaisuuteen katsovaa asumista. Ei erillisiä järjestelyjä, ei lisäkuluja, kaikki toimii heti ensimmäisestä päivästä lähtien. Me TKU:lla uskomme, että Sampolinen tasoisessa korttelissa jokaisella autopaikalla on oltava mahdollisuus lataukseen, ei vain teoriassa, vaan käytännössä. Siksi teemme yhteistyötä Plugitin kanssa, joka pystyy toteuttamaan laadukkaat ratkaisut jokaisen parkkiruutuun ja jokaiseen kohteeseen. TKU-rakennus on edelläkävijä. He ymmärtävät, että sähköautoilu ei ole enää tulevaisuutta, se on tätä päivää. Me varmistamme, että jokainen asukas voi ladata autonsa helposti ja turvallisesti heti muuttopäivästä lähtien. Tämä ei ole vain uusi koti. Tämä on kokonaisvaltainen ratkaisu. Vastuullinen valinta, joka katsoo pitkälle tulevaisuuteen.